Hei Sans, vois väriä. Kuppi kahvia. Viene tiedotus. Missä on rakkauden sydän? Sanon minä. Mä sain viime yönä puol kolman kanssa sydän kohtaukseen, koska sä tässä painaa talousmenoja pikkasen. Koittaa apua lähimmäisiltä, niin moni sanoo, että ei onnistu. Ja onko isot juhlat kysymyksessä? On sitä mieltä, jos sukulaiset ei ilmoita hyvissä ajoin TH-hetkeen, turha enää olla mun ystäviä ikuisesti. Ne katkee välit automaattisesti. Rahankirstun päälle istuu osa ja kiiruus on joku muu. Jos mä saisin kutsua jonkin juhliin, kyllä mä en niin kuin ilmoittaisi, kiitos kutsusta, palaan asiaan, terveisiä. Mia tai Pekka vai ketälainen. Mutta on sitä mieltä, rakkaat ystävät. Missä on rakkauden sydän? Taiva isä. Kiitos, mä selvisin tuosta sydänkohtauksesta puol kolmelta. Jopa kotona. Suden liittymä toistaiseksi. Kova paikka oli viimeinen purtavaksi. Pelkäsin menettävä kotona kaverin kainaloon. Maa korvessa kulkeepi lapsosi tie, on rakkauden enkeli tuo. Siitä tunnet sä rakkauden sydän, on lämmin sydän tuo. Arvoisat sukulaiset ystävät, olen tosiaan pettynyt, jos näin on. Mua ei enää näy siellä päässä. Ja toiseltakin puolelta, kaveripuolelta, ei ilmoittautumisen tullut. Otti raukkoja. Tanssijuhlat tuossa. Parhaat ystävät pääsee, ketä ilmoittautuu tähän tilaisuuteen. Sen jälkeen sanotaan goodbye. Koko lähipiirille, mikä ei ollut missään tekijässä. Parhaat ystävät, mikä arvostaa toisia. On tervetuloita juhlaa, mutta muut ei. Voi olla viimeiset juhlat tässäkin suussa, kun toi NATO puhuttelu tuo toisella puolella. Toi päästä tuo ydinajuksi, mitä pahoin pelkään. Voi olla lähdön hetki meidän jokaisella. Et semmoista. Vetää ja oikeesti hiljaiseksi. Vähän sellainen hikoilu ollut. Mä en jaksa enää. Suljen tämän puhelimen toistaiseksi, kun olen tosi pettynyt tähän sukulaiseen. Lähimmäisen rakkauteen. Ja miksei mun tuu sotaveteraan lehtiä. Ja miksi jotakin viranomaiset ei hoida asioita. Edelleen toisella paikakunnalla. Ihan käsittämätöntä. Mä en jaksa joka päivä tapella paperisotaan. Hyvä rakkauden kesän odotusta, jos sitä on. En kerro sukulaiset ja tuttavat, missä olen. Parhaat kaverit tietää. Voi olla eri liittymäkin. Hellyttää lämpöä, rakkauden liike. Ystävänsä rakkauden, johda meitä hyvänä. Kahvia teille tässä jaa. Ystävyydellä lämpöisiä rakkauden. Kauden lämpöinen, siinä lämmin sydän on. Hellyttää lämpöitä arkeen. Love you, I love you. Tiedoksi ystäville, ketä maailma minua on. Mutta kaikki ne on antanut, mutta en jaksa enää. Kippis. Pieni inepo. Love you, I love you. Moikka.